sinne munille. Niin siitä voi olla tommoinen. Tai sitten jos joku kenkäisen sua oikein kovaa kasvoilla. Siitä voi tulla tommonen. Tai sit se voi tulla ihan vittu silleen, että sä yöllä käännyt. Jotenkin, tiedät sä, unissas, kun sä, ihminenhän käänsi unissa nukkuessaan. Niin jo. Niin sä vaan jotenkin käännyt vittu silleen huonoa asentoon. Tai sitten toinen juttu, niin kuin sä oot huomannut, että Adolfillahan semmonen tapa, että se ilostuu, kun se tulee, niin se hyppää aina. Ja se on pari kertaa hypännyt silleen, että se on hypännyt niinku suoraan tassulla, kato tulee, silläkin on sen verran paino, kun se tulee tassut muuniin kohti, niin kyllä se sattuu. Se on voinut siitä tulla kanssa tuo sama juttu. Eli Adolfi on hypännyt niinku lasun vasten. Ei se Adolfikaan tahalleen tee, mutta se on iloinen, kato, niin se aina, sitä pitää metsikin varoittaa se hyppää niinku suoraan. Näyt tölkkii tähän kameraan. Mikä tölkki se on? Tuossa just paukussa, niin suoraan tassulla tölkkäs kasville, meikäläisikin sattuu. Sekin voi olla vaikka siitä tulla. Et se on tassulla kattu tölkkäs, kun se hyppää, että se pitää nyt lasukaisin se hyppiminen siltä. Joo. Halo, kuuluuko? Joo.